Morjesta taas. Tehdään lisää näitä sidequesteja tässä Dead Spacessa. Ja tonne pitää nyt tuolla on toi toinen sidequesti, mutta kerätään myös noita Master Key -ovia. Saatiin se Master niinku leveli. Ja tuolla yläkerrassa täällä Bridgeon alueella oli yksi semmonen. Ja se nähtiinkin itse asiassa tossa viime osassa, kun tehtiin näitä side-missuja. Sitten käydään se, mikä oli siellä mining-alueella. Se, missä oli niin Kinect-jutut, siellä on joku huone kans. Tervetuloa. Täällä on tällainen. Tässä kaikkea vähän tulee. Pulse Rifle Upgrade. Se oli hyvä. Line Racks. Ammunition for Line Gun. Okei. Okay. Mulla ei saa koko Line Gunia. No. Pitää sitten varmaan semmonenkin jostain etti. Mitä kärryy, missä toi lainkaan niin oikein. Okay. Oh, kaksi nodea. Toi. Voisi käydä benchillä tossa. Tässä on tämmönen benchi. Mä en tiedä, olisiko toi master level jutun voinut saada vähän aiemminkin. Voi olla. Skranarishan... Toi. Tuon mä saisin. Niin saisin muuten tämänkin. Tästä saa näitä kamakeekin paljon. Kehitetään nyt tätä. Mennään oikein oliin tähän Pulse Rifle. Plänille. Kuinka on paljon tuohon saanut noita panoksia otettavissa? Onko mun mitään mitään rahaa? Hyh, 200. Helttiä on kyllä nyt paljon. Mielenkiintoista. Nyt tehdään vähän tämmöstä pientä tutkimusta. Tutkitaan vähän näitä alueita läpi. Hetkinen, mikä tuolla on? Tuolta pääsee tuonne. Mining. Tuolla on nyt joku sidequest tuolla miningissa. Miningissa oli kyllä se yksi. Mennään siellä. Mining engineering. Tässä. Tää oli niin pitkä tää matka, niin... Mä nyt selvitin, mistä sen löytää sen lainkaan, niin... Otan tosta kännykällä nopeasti. Se on nähtävästi siellä medical-alueella. Okei,
kävi vähän mietittää toi alkaa tuon toi. Mä vaan tiedän nyt, kun on nopeasti katoin. Katoin Googlesta, että missä alueella se on. Se on niinku siellä medical. En tiedä missä siellä on. Tääkin voisi mennä kattomaan. Mutta tää nyt, tää on tää insinööri. Ja täällä on itseasiassa tää meidän... Toi on sairaala. Tähän tää sitten. Täällä saattais olla niitä master. Tää on tää on paikka. Ja se koti tää siihen toiseen. Hei. Se oli nyt tollanen master-juttu nyt kans. Se oli tässä niinku mahtavaa. Kätevä. Autopsy report, Dr. Nicole Brennan. Rig identified the subject was junior engineer David Swenson. The subject was dismembered after falling into machinery. Tääkö tää sain missio, että tää kattoo tää olon autos? Seen this vial react to dead or bioprosthetic cells. The dead tissue is absorbed, recombined, then reanimated. The vial shares genetic markers with human DNA and a growth on the walls. It's all connected to the marker from Aegis 7, but how? Dr. Kine studied the marker. Dr. Kine has vanished. Unless he's with the survivors on the mining deck. You'll rest easy now, David. I promise. End log. Okei. Tehtiinkö ne nyt se? No, tässä on vielä joku. Track Kine's mining decorated. Toiselle puolelle.
Ei kun niin, tää on just tää. Hetkinen, onko se nyt missä? Se on tuolla. Täällä on tää. Contact beam upgrade. Sirkkeleitä. Mitäs tää? Tässä oli se pulssi. Miten mä taisin ottaa sen? Ai niin, se oli se plasmakuttereikin joku uuden juttu. Ota vaan tähän pulse rifleen niitä. Hetki, mä saan muuten kohta tuon. Haluan tuon. Yhä päässä sinne. Mietin, että tässä vois kokeilla semmoista, että ottais niinku pari asetta pois. Miten onko se fiksu? Jotain 4 asettaa. Ja mun mielestä nää kaikki on nää asiat on ihan hyviä. Täällä medikaalissakin käydä katsomassa, jos löytyy se line gun. Pitkä matka. Toisen nyt se hailiks. Joo. Hei, tää ovi oli nyt tuossa ihan. Tuossa oli siellä ulkopuolella se ihme tyyppi, mikä tappaa yhteen. Mä muistin tuossa seinässä. Se oli pakkoilla niitä pieniä. Okei. Okay. Pitää käydä yksi huone kerrallaan sitten. Tää on tällainen. Mikä tässä muuta taulua? Ei vittu. Äkkiä tää.
Vitsi. Rubik. Ollaan. Nice. Sitten seuraava ovi. Mennään vaan yksi kerralla. Storage 2. Otetaan flamethrowerin valmiiksi tällainen pikku paskia. Just audio. Retrieved. Record them. What difference does it make now? Terrence, I know the marker is responsible for the outbreak. I need to understand how. It's signal. When it pulses, that signal can trigger alterations in genetic code. Neural structure even. You felt it, haven't you? But how do I stop it? Mercer must know. He's taken all his marker research up to his room on the crew deck and sealed... No. No. Sealed it? Do you know how? Please, I need Mercer's data. No, he'll kill you. I won't have more deaths on my conscience. Unitology was all I had after I lost Amelia. Look what it's come to. Terrence, listen. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. Well, just remember, I'm giving you up for 6 months, so you can do this. You loved Amelia. As much as I love Isaac, but if I can't cure this outbreak, I'll never see him again. Please, help me. 39277. If you must get into Mercer's room, that code should still work. Thank you. Here. These are safer with you. Dr. Brennan. Nicole. The only thing Mercer ever feared was death. Now? I doubt he's afraid of anything. Nicole? Oh, God. I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. I'll call you back later. Okay. How are you doing? Good. You were right, Isaac. The Ishimura is a great ship. I'm so lucky to be serving aboard her. We'll enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year. Isaac, thank you. For what? For just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. Well, just remember, I'm giving you up for 6 months, so you can do this. You know what? We must be getting in the range of the mission. Isaac? Isaac? Cole? Cole? Isaac? Hello, Nikki. Great. Joo. Mä halusin kuunnella nää audiofailit. Jotenkin noihin huoneisiin niinku varmaan pitäis päästä. Mä veikkaan nyt olisiko täällä sit sellainen... Jossain näissä huoneissa se... Sit se saa noin numerosarja. Että olisiko täällä jossain sellainen, mikä voisi ampua, mikä tuhoaa noita... Jossain täällä piilossa niinku... Tuhoaa sen lankkeen siitä, johon olleen edes. Warning. Multiple system failures detected. Unable to reroute critical functions. Tää vissiin. Vai jossain on. Yleensä puhoutuu aika helposti. Ei täällä sit kaadu. Vähän pettymiset on noissa kahdessa uushuoneessa ei ollut mitään. Mitähän tässä on?
Mitä tässä edes tapahtuu? Siis tässäkö niinku joku ovi vai? Onko sitten täällä ulkopuolella, kun se on aina täällä? Tehtikö nyt se sai missään sitä kohdalla? Investigate versus... Tää jatkuu vielä. No ainakin mä yritin tutkia sitä aika tarkasti, että jos sieltä olisi löytynyt. Vaikutti se vähän siihen yhteen ovekin, että sen osaan jotenkin lonkenut siitä edestä pois. Mutta ei sit vaan oikein ollut mitään sieltä. Kyllä ehkä tylsin. Ei se matka niinku ihan sikapitkin. Oh, mitä hittoa? Nyt on helppi ihan. Noita... Olis myymässä noita. Se lainkaan niinkin pitäis käydä etsimään. Tässähän näitä löytää samalla, kun tekee näitä sainissuja, niin noita. Teillä on ne hyvässä järjestyksessä, että ensin se, mistä saa sen master keyn, ja sit vasta nää. Niin ne tulee vähän niinku ne masterkiilut sit siinä saamassa. Okei, niin tää mining ja engineering on sama. Tos on toi medical. Sitten tossakin oli mun mielestä joku. Mun mielestä siellä oli ihan yksi. Mennäs käymään täällä oli. Vaas joku juttu. Sellainen master key mun muista. Mun mielestä se oli heti siinä kun tulee. Siellä oli se bossi, niin sit siellä oli sellainen huone. Niin toi on toi. Joku hetkinen tässä, onko se sitten tää? Joku tää on bathroom. Wash your hands. Kyllä,
Dr. Elizabeth Cross. To all survivors, turn back. Niin siis täällä kun on tää. Mistä täällä on joku? Joo. Master Override, yeah. Line gun upgrade. Mulla ei se ole koko line gun. Tää mennä hakea se vaan. Ei mikään sulla... Oli toi. Täällä on sikapimeä. Mä oon kyllä ollut varmaan täällä, mistä tuli. Eihän se toi ollut. Mikä oli? Tää ei ollut niinku lukossa. Mä varmaan oon ollut tuolla. Hetkinen. Sieltä pääsee tonne junalle nopeammin. Mikä? Kokonaan. Kiinnostaa nyt mennä tää fiää. Haa. Niin. Siinä oli se junan merkki. No niin, tää täältäkin pääsee jo. Se olikin noin lähellä. Sitten mä haluaisin mennä sinne medikaaliin kyllä käymään. Kyy. Mutta tosta lainkaan, niin nyt tossa upgradeikin siihen. Siellä on varmaan joku sellainen master key. Tai sitä kyllä varmaan master key. Mutta kun me käytiin, ja täällä medical oli sellainen, että oltiin aika alussa peli, että täällä. Meillä ei ollut sitä level 3, onkohan se sitten siellä on joku sellainen. Siellä oli mun mielestä jotain niitä lokeroitakin oli. Mun mielestä lukossa vielä. Nekin vois käy kattomassa. Senpä vaan niinku spoilasin, että se on se lainkaan niin täällä medikaalissa, mutta mitään muuta mä en niinku tii. Tässä on jotkut rappilat. Mennäs täällä. Tossa on joku lukittu ovi. Näkyy tuolla ylhäällä. Se on varmaan se. Must be. Joku hetkinen, tää on tää mesta. Täällä on joku lukittu huone. Eikä mä oon tuttu alue. Täällä oli ne lokerotkin mun mielestä. Eiku, nyt mä sekoitan tän jälkeen ihan. Tää ei ollut se mitä mä luulin. Niin täällä on jotain. Okei. Mä en tiedä, että tuohon penttiin. Otan tuon tuohon. No. Nyt tökkiä. Hei, tossa on kans joku huone. Hei, tuolla on kans tuonne leveä 3 huone. Täällä on 2 huone. Mitä näkää olla? Okei, tuolta. Ai, niin täällä on täällä. Tää on lainkaan niin.
Lainkaan niin panoksia. Missä se ase on? Line gun upgrade. Mitä helvetti? Missä se line gun on? What the hell? On kaksi line gun upgrade. Tää ei vieläkään sitä line guni. Jeesus. Tää on varmaan sitten jotain muitakin. Ei täälläkin ole näitä lokeroita. Tää on hyvä meistä. Katsotaan tuollainen. Mä en halua se käyttää enää tällä arkea. No joo, nyt on itse asiassa aika pitkä tää. Tänään. Mikä tää? Tissue samples. There's gotta be a working DNA scanner around here. Uus side quest. Okei. Katsokaa me sitten väärin sen, että se lainkani ei hokka täällä. Että mä katsoin, kun mä löysin sen lainkani osa. Ehkä mä katsoin sitten väärin siitä googletin niinku väärin. En mä tiedä, voidaan lopettaa nyt tää tähän, niin mä selvittelen, missä se lainkani on seuraava. Joo, lopetellaan tää osio tähän, niin tehdään vielä varmaan yksi tai kaksi jaksoa näitä side missioita. Ei mitään, seuraavaan kertaan, moi.